No morjesta pöytä ja vadaa portraatti tässä. Lyhyt tämmönen avautuminen. Tuossa just tulin työpaikan pihaan ja kävin kaupassa ostamassa eväitä vähän. Ja sattui olemaan yksi tietty kassaneiti siellä kassalla. Ja varmaan monet teistä onkin törmännyt tämmöiseen vähän semmoisen nyrpeoloiseen kassaneittiin. Itteni ainakin vituuttaa ihan suunnattomasti. Jos mä saan semmoista nyrpetä palvelua sieltä, ei oteta katsekontakteja ja muutenkin vastaillaan. Esimerkiksi jos menee siihen ja sanoo, että on päivää, niin se on vaan osallistettu. Ja sitten jos mä lopussa, kun mä yleensä en tarvitse kuittia, niin mä sanon, että en tarvitse kuittia, kiitoksia. Se vaan kahtoo. Joo. Jumalauta, se on palveluammatti. Jos ei kiinnosta, niin menkää vaikka pussittamaan lehmän paskaa. Ei minua se kiinnostaa, että mihinkä menette. Mutta menkää jonnekin muualle kuin semmoisen ammattin, missä joudutte ihmisten kanssa olemaan tekemisissä. Jumalauta, on meillä muillakin ongelmia elämässä ja murheita. Mutta ei niitä pidä sinne työpaikalle tuoda, varsinkaan tämmöisessä palveluammatissa. Eihän se ole mitään järkeä. Ei jumalauta oikeesti. Haloo? Vai ei mulla muuta? Halusin vaan tämän purkaa sydämeltä. Nähdään seuraava kerran. Ai niin, pieni valistus tähän loppuun sitten, että vedä käteen, älä suoneen.